Joo, kiitoksia. 10 minuuttia aikaa, joten ollaan reippaita, jotka tiedätte, olette olleet kuuntelemassa, tiedätte mitä tapahtuu, nostaa ylös. Saatte valita, tehdäänkö 50 punnerusta tai 50 kyykkyä, tai jos jostain syystä ette pysty liikkumaan, niin taputatte ja kannustatte muita. Olkaa hyvä. No niin, täytyy todeta, että ei nyt yhteishengestä ainakaan saatu energiaa, ja se täytyy sanoa, että jos tollasella menette jenkkeihin, niin ette kyllä pärjää. Jos mietitte, että ketkä on parhaita esiintyjä, niillä on hirveä energia ja muuta, niin teidän pitäisi ottaa se sama energia, niin kyllä se nyt vähän vielä vaatii. Mutta onneksi olla vielä Suomessa, ja voidaan vetää vielä loppuun lisää punneruksia, jos tarvii. No niin, eli itse tuosta palasin jenkeistä just viikko sitten ja vielä jetlagissa on, niin siihen tarvii vähän energiaa, että pärjää. Ja hyvin tuossa oli musta nuo Nyki ja Losi käyty läpi, jossa molemmissa just olin itsekin käymässä. Ja muutamia oppeja ja ehkä niin kuin meidän ajatuksia, missä me ollaan menossa ja mitä ollaan tehty, niin mennään asiaan. Eli tavallaan mitä Naava tekee varmaan, tai oletan, että saitte kuvan, eli älyviherseen, joka puhistaa ilmaa ja mihin me niin kuin isketään, niin on se, että ihmiset on muuttanut tuosta metsästä noin suurkaupunkeihin. Nykissä on esimerkiksi paikkoja, joissa sä ihmiset käy töissä ja he näkee päivän aikana ehkä 2 puuta. Suomessa me asutaan keskimäärin 700 metrin päässä metsästä jokainen ihminen. Niin nämä muutokset, mitä näkyy, mutta toisaalta siellä taas wellness-boomi, tämmöiset niin kuin asiat on vahvasti pinnalla, varsinkin kun mennään länsirannikolle, niin ihmiset on oikeasti hyvässä kunnossa, ne panostaa tosi paljon ruokaa, kaikki on luomua, niin kaikki tällaiset on niin kuin vahvasti siellä. Suurkaupungissa ilmanlaadusta puhutaan koko ajan, sitä mitataan ulkona, että minkälaista se on, niin tällaiset trendit siellä on ja mitä tapahtuu siinä. Mutta sitten me lähdettiin ehkä pikkasen erilaisilla, eli me rakennettiin tämmöistä Naava-brändiä, eli tavallaan erottaudutaan. Tässä näkyy vähän sitä, että tosi paljon panostin tähän niin markkinointipuoleen. Mentiin jenkkeihin ihan sen takia, että meitä katsoi yksi sijoittaja sieltä, Delos-niminen, joka rakentaa tämmöistä Well-standardia, joka on niin ihmisystävällisen toimistojen standardi ympäri maailmaa. Ja he niin etsivät sellaista ratkaisua. Siinä on yli 100 kohtaa, mitä parhaaseen standardiin tarvitsee täyttää. 4 niistä Naava pystyisi auttaa. Ihan luonnon näkemisestä, puhtaasta sisäilmasta ja tällaisista jutuista, mitä tehdään. Ja tältä syyltä me niin lähdettiin jenkkeihin rakentaa ja Nyki valikoitu sen takia, että Delos oli Nykissä. Jos nyt saataisiin päättää, niin me oltaisiin aloittettu länsirannikolta, koska ihmisillä on pikkasen enemmän se terveysbuumi siellä päällä kuin verrattuna sitten taas itärannikolle, mutta ei se mitään. Mennään sinne, minne mennään ja tehdään parhaimmin siellä ja sitä kautta menestää. Mutta se, mitä me niin kun lähdettiin tekemään, niin markkinoinnin kautta me pystyttiin ruveta testaamaan, että mikä on se juttu, mikä toimii. Ja me ruvettiin panostaa markkinointia ja muita tällaisia niin kun muutamia juttuja, mitkä siellä nousee esiin niin kun jenkeissä paljon, jos me verrataan, niin kun, mitä ehkä Suomessa ei ajatella. Toki Suomessakin on työntekijät kalliita, mutta siellä se korostuu vähän enemmän. Siellä maksetaan hyvistä tekijöistä aika paljon enemmän ja sillä on iso ero, onko hyvä vai huono. Ja yksi oppi, mikä meillä on käynyt, me kun oltiin 4 myyjästä, mitä oltiin palkattu, josta oli 2 myyntijohtajaa, niin 3 niistä ei ole enää talossa. Eli tavallaan oli aika vaikeaa ymmärtää se, että ne oikeasti ne hyvät tekijät maksaa paljon, ja sitten ajattelin, että kyllä nyt löydetään hyvä tekijä haastattelujen kautta ja muuta, että pärjätään hyvin, niin tuntui hyviltä tyypeiltä, mutta eivät saaneet mitään kauppaa aikaa. Ja semmoisellaankaan mentiin, niin sitten tavallaan kun ymmärtää sitten yrityksen kannalta, että jos sulla on hyvä työntekijä, se on kallis, se menee paljon rahaa. Edelläkävijöistä ja muista nämä sitouttaa yrityksen ja haluaa edistää. Tuossa oli hyvä keskustelu, miten Losissa tai länsirannikolle kerrotaan näitä referenssioikeuksia, koska ei haluta kertoa kilpailijoille, että meillä on tällaisia ratkaisuja käytössä. Niin se, että on joku edelläkävijäyritys, niin se selvästi sitouttaa. Meille yllättävän niin oli se, että tekniset jutut toimii aika hyvin markkinoinnissa. Puhutaan tekoälystä ja vastaavasta teknologiasta, niin ne saa aika paljon kiinnostusta. ROI-laskelmat niin kuin monessa, mutta sitten löytyy tämä luomuterveys, luonto parantaa tyyliset markkinointiviestit, niin niillä me ruvettiin saamaan ihmisiä niin kuin kiinnostumaan, jolla me ruvettiin saamaan vasta meidän sivustolle porukkaa. Et meillä ei käynyt noin kuin Framerille, että ihmiset löytäisi meidät, vaan meidän piti ruveta hakemaan sitä. Ja sitten kun me ruvettiin tämä kräkkää, meillä ensimmäiset liidit maksoi 1000 euroa kappale, ja
ruvettiin kräkkäämään ja ruvettiin esimerkiksi tuohon tekniseen puoleen enemmän, niin 3 eurolla saatiin liidi siitä lähtien. Niin tavallaan tämä oli aika tärkeä oppi, koska sen jälkeen kun mennään kohtaan se asiakas, niin me tämän markkinointidataan puolelta osalta heti keskustella just niiden asiakkaiden kiinnostavista asioista ja löydetään ne yritykset, jotka on valmiit tekemään sen muutoksen. Ja meillä niin kuin tavallaan tässä ehkä näkyy, niin kuin millä me lähdetään fokusoimaan, eli se on johonkin tietty ongelman ratkaisu. Ja tavallaan näistä me etsitään, meillä on omaa myyntiä, mitä me tehdään omaa markkinoita, me etsitään kumppaneita, jotka liikkuu jo näissä samoissa paikoissa. Siellä voi olla niin kuin tavallaan ehkä nytkin mennään vielä vahvemmin, että fokusoidaan. Me oikeastaan puhutaan tällä hetkellä pääosin pelkästään noista meeting roomseista, ja sitten on niin kuin tavallaan avokonttoriin liittyviä ratkaisuja, jotka on monesti space dividers-tyylisiä kokonaisuuksia. Eli pyritään fokusoimaan tarkkaan, mitä tuossa oli aikaisemminkin sanottu, eli se kerrotaan asiakkaille, miksi heidän kannattaa mennä siihen tarinaan syvälle ja ollaan todellakin iholla. Se, mikä on erona esimerkiksi Suomessa kaupankäyntiin, niin on se, että siinä vaiheessa, kun saa asiakkaaseen kontakti, niin siinä pitää olla iholla niin kauan, kun se kauppa saadaan. Eli siellä ei käy esimerkiksi se, että tässä verkostoudutaan tilaisuudessa, niin jos se LinkedIn-kutsu ei ole nyt lähtenyt samaan tien, niin ei me koskaan enää sitä henkilöä saa kiinni. Vaikka se lähti just nyt, niin siltikään ei välttämättä koskaan saada kiinni. Pitää olla paljon niin kuin tiukemmin siinä tilanteessa, eikä saa päästä menemään. Yksi päivä myöhässä, kun tuli kysymys, niin se hävisi saman tien se asiakas. Niin tavallaan siinä niin kuin erilaisen. Sen takia se fokus on tosi tärkeä, että teillekin tulee sellainen tunne, että on nyt tehtävä tämä ratkaisu, tämä on se juttu, mihin investoidaan ja sen jälkeen mennään siitä eteenpäin. Ja just tavallaan puhutaan tarkkaan niistä asioista ja ongelmista, mihin mennään. Että meillä esimerkiksi puhutaan noissa kokoustiloissa keskittymisen herpaantumisen hinnasta. Että jos otetaan 20 lakimiestä keskustelemaan ja keskittyminen herpaantuu, niin paljon se maksaa firmalle. Ja tällaisilla asioilla tosi konkreettisilla esimerkkeillä mennään, jolloin saadaan sitten huomioon, että sehän maksaa paljon. No niin, 200 kuussa, niin se ongelma poistuu. Okei, sitten mennään eteenpäin tyylisiä keskusteluja. Yksi, mikä on kanssa, niin tehdään mahdollisimman selkeäksi, että mitä me myydään ja tavallaan tarkoitetaan, me puhutaan aika laajasta asiasta, me yritetään niin kuin kertoa ihmisille yksinkertaista. Mä sanon sitä, että ihmisillä on esimerkiksi kotona uuni ja myös mikro. Molemmat tekee samaa asiaa, niillä lämmitetään ruokaa, mutta niillä molemmilla on tarve. Joskus halutaan nopeasti lämmittää, joskus halutaan tehdä rauhassa. Niin samalla lailla sitten niin kuin selittää näitä asioita niin, että ihmiset ymmärtää. Eli meillä ei ole mitään uutta ratkaisua, me ollaan vain yhdistetty 3 ratkaisua yhteen. Eli me puhutaan ilmanpuhdistimisesta, sitten me puhutaan ihan viherseinästä ja sitten kostuttimista, mutta tämä on nyt vain yhdessä, aivan loistava juttu. No mitäs nämä muut tekee? Tämmöisellä yksinkertaistuksella me saa ihmiset tajuamaan, mistä on kyse ja haluaa keskustella meistä enemmän. Liian monimutkaiset ei ainakaan meidän mielestä toimi siellä markkinassa, me ollaan huomattu ja me ollaan monta kertaa, niin kun lähdetään itse innoissaan selittämään ja kukaan ei ymmärrä, mistä me puhutaan. Tämän jälkeen ihmiset kysyvät, no toimiko se oikeasti, jonka jälkeen meillä on yksinkertaistettuja juttuja, millä me kerrotaan, että mihin mikinkin asia vaikuttaa, ja sen jälkeen meillä on se taustatutkimus. Monesti Suomessa lähdetään sitä aika vahvasti myymään ensin tällä, ja me huomattiin se aika vahvasti, että ei toimi, kun ensin pitää saada se visio, miltä se näyttää, se fiilis siitä, haluu niin kuin ehkä keskustella meidän kanssa, ja sitten kun tulee vähän se, että onko tämä luotettava, niin samalla markkinoinnissakin me rakennan tässä putkia aika paljon tällä tavalla, että sen jälkeen me kerrotaan vasta ne faktat, että mistä tässä on kyse. Koska ennen kuin ihminen ymmärtää, mitä kaikkea sillä voi saada, niin he ei ymmärrä ainakaan meidän tapauksessa tätä lopputulosta, mitä siitä saa. Ja tosi monesti sitten muuten lähtee hirveästi keskustelua siitä näistä faktoista, että esimerkiksi 56% kemikaaleista, kun kerran naavan läpi menee ilmaan, niin mitä se tarkoittaa? Niin ei sillä ole mitään merkitystä ennen kuin joku ymmärtää, että mitä he on yhdistämässä ja mihin se menee siltä osin. Ja tuossa olikin niin aika vahvaa brändipuolta kannattaa tehdä eri puolelta, eli me tullaan aika vahvasti PR-puolella läpi kanssa. Suosittelen ehdottomasti siihen panostamista, jos on mahdollista. Niin se, että me löydytään sieltä eri paikoista, me ollaan Fast Companyssa, Wiredissa, monessa muussa, me käytetään Cleantech Finlandia, Design Pricea, Great Place to Work, että me näytetään, että me ollaan uskottava firma. Me eletään paljon isompana kuin me oikeasti ollaan. No niin, 0 minuuttia, eli 10 punnerusta, eikö näin? Hyvä, vielä ehditään. No niin, kiitoksia. Kiitoksia. Noniin.